14 kilpailijaa. Tykkään toimia paineen alla, joten ihan mukava mulle, mutta ei halua epäonnistua. 10 viikkoa. Nyt kun on päässyt näkemään, millaista on, niin vaan niin kuin nälkä kasvaa. Yksi tavoite. Mä haluan tätä niin paljon. Päästä huippumalliksi maailmalle. Päätuomari suoraan kansainväliseltä huipulta. Ensimmäistä kertaa kisa on avoinna aivan jokaiselle. Tää niinku ylitti kaikki mun odotukset. Ihana, kerro kuka sä oot. Mitä vaatii olla huippumalli vuonna 2022? Uuden ajan malli voi olla melkein kuka vaan. Omaan tarinaan uskominen on kaikki kaikessa. Mä oon etuoikeutettu, että mä saan jakaa sun tarinan täällä. Mulla on koulukiusaustausta tai mua on kiusattu. Mä oon näyttänyt sen, mitä mä oon ollut joskus, mitä mä oon piilottanut. Kisa, joka käydään joukkueet vastakkain. Ei oo pelkästään se oma paikka kyseessä, vaan siinä niinku koko tiimi. Periaatteessa luottaa siihen, että mä valitsen hyvän tiimin. Ketä sä oot valitsemassa? En mä voi sanoa tässä. Okei. Okay. En mäkään sitä sano. Okei. Okay. Mä en pysty pudottamaan teistä ketään. Täältä tulee lähteä meistä kaikki paitsi yksi. Kuka putoaa? Mä en taas tipu. Mä en tää tipu. Mä oikeesti näytän kaiken, että oikeesti mä oon täällä. Mun kuuluu olla täällä. Ja kuka saa jatkaa? Mun sellainen sisäinen taistelija, kilpailija on herännyt, mitä mä en edes tiennyt, että on ollut olemassa. En mä olettanut, että olisi mulle niin iso juttu, mutta kai se sit oli. Kuka voittaa huippumalli 2022 tittelin? Se nähdään, kun huippumallihaussa alkaa. Huippumallihaussa. Maanantaista torstaihin 12. syyskuuta alkaen MTV Katsomossa. Ja torstaisin 8:00 MTV Kolmosella.